koloa sitten. No niin, nyt siinä on kaatokolo, joka osoittaa sinne toivottuun suuntaan ja seuraavaksi niin me otetaan täältä vastakkaista puoleen sohaan sitten ja tässä on nyt huomioitava semmoinen, että pitää jättää pitopuuta. Eli semmonen sarana, mikä pitää tämän puun paikalla ja tämmönen puu tarvitsee sitä varmaan semmonen 6-7 senttiä. Ja sit se epäonnistuu se kaato, jos se menee se tukipuu vinoon, että tää on niinku se ratkaiseva homma. Heti kun terä on mennyt puuhun sen verran, että sinne voidaan lyödä kiila perään, niin sitten semmonen kopautetaan ja eihän siinä mitään. Rohkeasti vaan. Perään.